jossa myöskin Joona Haaja ja Karol Kovalski. Tänään nuo kaksi muuta erotuomaria, eli tuo erotuomaritrio äsken siis nimesin. Javon Blair, Remu Raitanen hakee asemaa Osku Heinosta vastaan. Ainakaan näitä pallottomia skriinejä pyrintö ei lähde vaihtamaan, mutta lähtee kyllä vaihtamaan sitten nämä palloskriinit. Vaikea haasto. Ja Roydell Brown ja Ural King ja löydä hyvä puolustus pyrinnältä. Täsmällistä, hyvää, kurinalaista, hyvin kommunikoitua puolustustyöskentelyä. Ja korjataan tosiaan Valtteri Leppänen siis avausviisikossa, eikä Tomas Pihlajamäki. Se meni täysin nyt omaan piikkiin, niin homma jatkuu. David Gonzalez ojentaa pallon nimeen Jules Shepherdille. Osku Heinonen tulee tarjoamaan screenia, mutta Shepherd haluaa ojentaa pallon Gonzalezille. Shepherd vastaa Roydell Brown. Shepherd haastaa ja hänet torjutaan. Hieno puolustus Roydell Brown. Javon Blair. Kolmonen ilmaan. Kolmonen rautoihin ja levypallo lopulta Foster Shepherd kaksikon kautta yli. Mikäli ottelun aikana tulee jotain kysyttävää tai huomioitavaa, voitte laittaa niitä tulemaan Twitterin puolella laittamalla twiitin, missä mainitsette minut @coachpalotie. Jos kysymys on riittävän laadukas, niin saatan vastata siihen lähetyksessä. Näin ensiksi Gonzalez riistää, sitten Lehtoranta riistää tämän Gonzalezin pystysyötön. Blair, Lehtoranta. Pallo takaisin Kingille, King kääntämään Roydell Brownille, pallo sisään Remu Raitanen, kyllä vain. Hyvin saa Remu Raitanen aseman hankittua leikkauksen aikana ja nimenomaan oikean hartian. Pallon ja puolustajan väliin ja näin helppo työ viimeistellä hänen tehokkaammalla eli vasemmalla kädellä. Tämä hypäri ohi, Ural King. Javon Blair. Pelaa pallon Remu Raitaselle. Raitanen vastaan Osku Heinonen. Kenttä tehdään leveäksi. Raitanen hypäri ilmaan. Hypäri pohjaan. Näin Remu Raitanen hyödyntää pituuttaan. Tietää, että hän saa heiton kyllä aikaiseksi. Osku Heinosta vastaan, vaikka vähän eteenpäin nojaisikin. Gonzalez. Heinoselle. Heinosen kolmonen. Säkkiin! Siinä KTP-basket ei ollut valmiina kommunikoimaan tuota niin sanottua flare-pallotonta skriiniä. Eli kolmen pisteen suuntaista pallotonta skriiniä. Ja Osku Heinonen siitä vapautuu. Pallo kulmaan, Roydell Brown, kolmannen ilmaan, kolmannen pohjaan. KTP 7-3 johdossa. Shepherd. Kaatuva hyppäri, Devante Foster, tuo on kova heitto. Kova heitto Remu Raitasta vastaan, sinne menee. Ero kaventuu kahteen. Sama setti, Horns-sivu jälleen kerran. Roydell Brown, Remu Raitanen. Raitanen aikaista syötöstä haastaa itse, löytää vielä Ural Kingin korin alta. King kolmen pyrintöläispelaajan välistä saa kuitenkin heittoratkaisun aikaiseksi ainakin siinä määrin, että saa kontaktin luotua ja näin matka on vapaa heitto viivalle. Ural King. Vapaa heitto viivalle ja nyt on pieni erimielisyys, että heitetäänkö vai ei. King näyttää, että kyllä minä yritin heittää. Haaja ja Jannidis käyvät tilannetta läpi. Roope Mäkelä muistuttaa, että ei nyt pyrintöläisten protestoinnista voi tätä tuomiota lähteä muuttamaan. Jahas, päästään videotarkastukseen, kun 2.40 on ottelua pelattu. No, hyvä, että homma hoidetaan ja päästään oikeaan tuomioon. Urheilun äänet, äänikirjan toinen jakso, toinen osa on ulkona. Supla Plussassa kuunneltavissa tällä kertaa tämän jakson päätähtenä maastohiidon suomalainen ääni, eli Jussi Eskola. Ensimmäisessä osassa siis Tapio Suominen oli pääaiheena. Urheilun äänet, eli siis äänikirjasarja, jossa jututetaan legendaarisimpia suomalaisia urheiluselostajia. Paperille mennään. Ural King niitä heittämään. Tänään on se yleensä
Jural King, joka teki siis jatkosopimuksen KTP Basketin kanssa. Myös ensi kaudeksi naulaa ensimmäisen. Toinen vielä. Jural King. Tuholaistorjunta täystuhon kummi pelaajaa. Täystuho.fi. Ratkaisu kaikkiin kiinteistö tuholaisongelmiin. David Gonzalez. Osku Heinonen kurlaa tämän screenin. Pallo lopulta ne vaatii Fosterille. Foster vastaan Lehtoralta. Foster kaatuva yhden jalan heitto ilmaan jälleen. Tällä kertaa ohi tuo Dirk Nowitzki imitaatio. Javon Blair, Jural Kingin screen. Blair hakee Kingia, mutta hyvin tulee Devante Foster apuun. Pallo kuitenkin onnekkaasti Blairille, sen jälkeen sisään Kingille. King hyödyntää fyysisyyttään. Ei yllä tähän toiseesta Devante Foster ja KTP 11-5 johdossa. Shepard Leppäselle. Leppänen vastaan Blair. Pallo käännetään Shepardin kautta toiseen laitaan David Gonzalvesille. Gonzalves hakee sisältä Shepardia, mutta se katkaisee Roydell Brown. Remu Raitanen loppuun asti. Fantastinen startti. Kotijoukkueelta johtoon 8 Gonzalves. Haastaa jo ensimmäistä screenistä koriraudan. Löytää Leppäsen. Leppäsen kolmonen. On hyvä. Valtteri Leppänen laulaa Pyrinölle toisen kolmosen. Osku Heinonen siis ensimmäisen kolmosen. Onnistui laittamaan ball screen motionia, juoksee KTP basket tässä tilanteessa. Pallo lopulta Jural Kingille. Kingin kolmonen jää eturautaan. Heinonen. Shepard. Haastaa raitasta Shepard ja hänet torjutaan. Shepard sitä mieltä, että kori pitäisi hyväksyä. Peli jatkuu. Lehtoranta ylläpitää kuljetusta. Löytää Raitasen. Raitasen kolmonen. Kyllä vain! Remu Raitanen naulaa, kuittaa tuon Leppäsen onnistumiseen ja ero kasvaa 8 Gonzalves. Shepard ja pallo lopulta Osku Heinoselle. Lassi Kilpinen tullut seuraavasta katkosta kentällään. Heinonen vastaa Raitanen. Heinonen korille asti. Hieno viimeistely. Kori hyvä virhekaupan päälle. Osku Heinonen viivalle. Bonusvapari vielä jahtaamaan. Lassi Kilpinen korvaa kentällä David Gonzalvesin. On taas KTP Basketilta kentälle. Niin ikään tuholaistorjunta täystuhon. Kumi pelaaja Topias Kuukkanen, täystuho.fi ja tuholaisongelmasi ovat ohi. Leonard Whitfield myös ensimmäistä kertaa parketille tänään korvaa Jural Kingin. Ottelupalloa käsittelemään vapaaehtoviivalle Osku Heinonen. Ja ottelupallon tähänkin otteluun toimitti Kymenlaakson taksi. Remu Raitanen. Vastassa Osku Heinonen. Handoffilla pallo Topias Kuukkaselle. Ball screen motionissa ollaan jälleen. Whitfield. Roydell Brown näyttää, että takaa vielä auki. Hyvä pallon käytänä Kuukkaselle asti. Kuukkasen kolmonen ei. Levypallo Brown. Brown onnistuu. Kilpinen. Double drag. Palloscreenit. Sen jälkeen pallo poppii Shepardille. Shepard haastamaan Leonard Whitfieldia. Tämä tulee olemaan haasteellista KTPlle, kun Whitfieldia vastaan haastetaan. Nyt oli kuitenkin hyvin tarvittu apu. Blair toiseen päättyy ja loppuun asti kontaktin läpi. Miikka Sopanen aika lisää. Nyt KTP Basket on ollut se joukkue, joka on päässyt juoksemaan, kun Pyrinön erityisesti hyökkäyslevypallon tasapaino ei ole ollut kunnossa. Joku huolimaton menetys siellä joukossa myöskin ollut, mutta ilmaisia koreja KTPlle. Ja pakko sanoa myöskin, että KTPn puolustus on ollut hyvää. Joukko ei ole juurikaan keskusta ajoja hävinnyt. Ainoastaan päätyyn on jonkun verran päästetty ajotilanteita, mutta silloin ollaan heikolta puolelta ikään kuin apu sitten tarjottu ajoissa. Samalla tuntuu, että Pyrintö ei ihan nyt totutun optimaalisesti tilaa tällä hetkellä kentällä hyödynnä, nimenomaan kun vertaa, miten normaalisti Pyrintö sitä tekee ja avaa nimenomaan näitä keskustahaastopaikkoja, tai jos ajetaan ikään kuin päädyn puolelta, niin se on lähestulkoon tuollainen elbow-ajo, eli ajo melkein tuosta vaparin kulmauksen kohdalta. Nyt ollaan selvästi lähempänä päätyrajaa
ja tuollaisilla leveämmillä ajoilla muutenkin ei voiteta yksi ykkösiä niin suoralla linjalla kuin normaalisti. No, nyt olettaisiin, että Ike Smith kentälle tätä hommaa sitten muuttamaan, ja tulee kentälle myöskin Joni Herralla kyllä. Välitön reagointi KTPltä, kun joukkue näkee, että sieltä on Ike Smith kentälle tulossa. Herralla häntä nyt sitten varjostamaan. Ike Smith avaamaan päätörajaa Lassi Kilpiselle. Kilpinen odottaa, että Foster tarjoaa screenia Heinoselle. Siitä ei kuitenkaan etua saada vielä luotua. Foster leikkaukseen Eero Lehtonen, mutta ahtaaksi menee. KTP basketpallia. Remu Raitanen tuota palloa avaamaan ja avaa sen Javon Blairille. Blair näyttää, että horns alas. Avaava screen Whitfieldilta, sitten juoksutaan Herralaa ja kohta juoksutaan Kuukkasta kaarella pallottomalla screenillä. Kuukkanen haastaa ja yrittää vielä niska takaa syöttää Whitfieldille, mutta se syöttö ei mene perille. Näin, Ike Smith, kori hyvä virhe kaupan päälle. Tätä Ike Smith tarjoaa. Jäätävä skoraaja. Omaa myöskin heittokyvyn. Siellä on kolme KTP-basket-pelaajaa aika lähistöllä, mutta pakko sanoa myöskin, että Ike Smith ei hirveästi sitä palloa lainaa. Joo, Joni Herralla ei varmasti halua Osku Heinosta auttaa, mutta Herralla tekee käytännössä kaikkien huonomman option tällä kertaa. Hän on lähellä päätyrajaa, ei auta ajoon, ja teoriassa Osku Heinon oli myöskin auki. Jos apua tarjotaan, niin se ehdottomasti voisi Herralla tarjota niin, että hän olisi paljon ylempänä. Eikä noin matalalla kuin Whitfield. Ja kiista upeat kädet Devante Fosterilta. Lehtoranta korvaamaan Javon Blairia. Eroa siitä. Nyt saa nähdä, miten Ike Smith saadaan kontrolliin. Herralla nyt hänessä kiinni, ja voisin taata, että tässä nyt Whitfieldia halutaan kiusata, että nähdään paljon Fosteria screenaamassa nimenomaan Ike Smithia vapaaksi takaa. Me leikkaa Ike Smith tällä kertaa. Foster haluaa itse haastaa Whitfieldia. Tämä heitto kelpaa KTP-basketille. Kuukkanen taistelee levypallon upeasti itselleen. Thomas Pihlainmäki sitä myös tavoitteli. Lehtoranta. Roy Delbrown pyytäisi palloa. Whitfield. Oh, vaikea syöttö kulmapallo onnekkaasti Brownille. Brown roikkuu! Ja viimeistelee jotenkin sieltä vastustajan kainalon alta. Aikamoinen vippaus ilmassa ja veivaus ilmassa. Kilpinen, hänet torjuu Whitfield. Whitfield avoimella kentällä. Lehtoranta, Whitfield itse! KTP Basket johto 11. Joona Haaja varoittaa sitten ilmeisesti Topias Kuukkasta vai Kuukkanen Pihlainmäki komboa. Tässä tilanne uudestaan, käykö Kuukkanen koskettamassa palloa? Käy. Ja nimenomaan häntä siis varoitetaan. Kilpinen. Pihlainmäki. Eero Lehtonen jäätämään pallon Lassi Kilpiselle. Kilpinen. Ja kulittaa pallon omaan jalkaansa. Täs nyt pyrintö. Joukkueelle tietenkään viikko on pelannut. Jotenkin vähän sellaista nimenomaan ruostetta havaittavissa. Onko semmoinen pieni hyvän olon tunne sitten tullut? Hyvän tuloksen jälkeen, sen jälkeen kun joukkue nimenomaan ylempään loppusarjan itse asiassa hoiti, kun Herralan kolmonen eturautaa. Nyt on pyritty irti. Mutta hyvin Herralla häntä nimenomaan Kilpistä jarruttaa. Kilpinen hakee Fosteria. Foster vastaa Lehtorantaa. Foster vielä taakse. Pihlainmäki vapaana. Mutta kolmonen rautoihin. Lehtoranta. Lehtoranta pallo laitaan. Pelaa pallon sisään Roy Delbrownille. Brown vastaan Pihlainta. Brown poraa korille ja viimeistelee. Roy Delbrown kasvattaa eron 13 ja samalla kentälleen Panu Peltokangas ja Vili Nyman. Topias Kuukkanen huiliin. Peltokangas korvaa Devante Fosterin. Päätyrajaa avaamaan Eero Lehto. Kilpeä. Smith. Floatteri ilmaan. Siihen rautoihin. Panu Peltokangas kuitenkin hyökkäyslevy pallossaan. Kilpinen säkittää kolmoseen. Lassi Kilpinen.
Kaventaa ero 10 ja samalla Sopanen kysyy Janniidiseltä, että eikö siinä tultu laskeutumisalueelle. Lehtoranta taas tämä Horns-sivupeli. Herralan palloskriini halutaan pitää kuitenkin yhdellä puolella. Sivurajan puolella nimenomaan uutta skriiniä tarjoaa sitten Whitfield. Herrala pyörättää ja menettää. Pyrintöriistä Sykes Smith. Vastaa Roydell Brown. Smith! Tyylikäs viimeistely. Ei ole varaa menettää pyrintöä vastaan palloa. Lehtoranta. Willi Nyman. Kolmonen eturautaan. Levypallossa Ike Smith. Smith. Kilpinen. Ei. Irtopallo. Leonard Whitfield. Pihlajamäki. Kyllä. Huolimaton menetys KTP Basket nyt toista kertaa perän jälkeen ja pyritty rankaisen jälleen. Ero kaventuu 6. Takakentällä vielä tämä menetys. Ja näissä tilanteissa pyrintö on ehdottomasti vaarallisimmillaan. Näin tuo KTP Basketin 2-numeroinen johto on. Vain on historia tässä kohtaa. Pyrinnöltä hieno nousu. Mitäs sitä illalla söisikään? No, optiona aina. Tavallista parempi ruokakauppa K-Supermarket Polki. Ja siellä pitää poiketa tämän ottelun jälkeen. KTP Basketin johtoon 6 pistettä. Roydell Brown, paras pistemies ottelussa toistaiseksi 9 pisteellä. Aika lisä vietetty. Nyman avaamaan päätyrajaa. Roydell Brown. Javon Blair käyttämään Earl Kingin screeniä. Blair vielä ulos Roydell Brown. Ei ole kyllä optimaalista kello käyttää KTPltä. Roydell Brownin 3. rautoihin. Hyökkäys levypallo Willi Nyman. Nyman saa pelattua pallon ulos. Javon Blair. Hieno syöttö. Roydell Brown, terve! Eroa 8, Roydell Brownin 11 piste, toiseen suuntaan Ike Smith. Ike Smith ja hyvä virhe Joni Herralalta. 3. joukkueen virhe. KTP Basketille, David Gonzalez, Emmanuel Shepard viimeistä pallon hallintaa varten kentälle. Päätyraja pyrintö. Gonzalez. Hakee Pihlainmäkeä ja lopulta kiistaa duoliin. On KTP Basketin suuntaan, sinne ihan ovellaan syöttöä haki Gonzalez, kun Willi Nyman ei palloa päin katsonut, mutta Nymanilta erinomainen reagointi. Ja KTP Basketilla vielä mahdollisuus kasvattaa tuo johto takaisin 2-numeroiseksi ennen toista jaksoa. Toki toinen jakso käyntiin nyt sitten pyrinnän pallolla. Eli tässä vielä kiistaa tulee Javon Blair, tuolta sinä heität takarautaan pitkä levypallo David Gonzalez ja näin on ensimmäinen jakso pelattu. Pitkään oli KTP Basket parempi, mutta pyrintö osoittaa kyllä, että pienet huolimattomuudet se rankaisee välittömästi. Tuottajapäällikkö 80-90-luvulla muassa 7 NBA-finaalit hän tuotti myös studio-ohjelmia ja lukuisat Super Bowlit ja niin edespäin. Ja harvinaisen läheltä on erityisesti Los Angeles Lakersin historiaa päässyt seuraamaan 60-, 70- ja 80-luvuilla. Ei onnistu Ike Smith, mutta pallo David Gonzalezille. Gonzalezin 3. jää eturauta, mutta hyökkäys levypallo Gonzalez. Eikä uppoa vieläkään. Irtopallosta kova vääntö. Ja Topias Kuukkanen lattialla, niin on myös David Gonzalez. Ja tästä kiistaa. Ja pallo jää nimenomaan KTP Basketille, kun suuntaan oli tietenkin tämän 4. alussa. Oli pyrinnölle näin. Lopulta KTP selvittää tämän. Raitanen avaamaan sivurajaa vasen Javon Blairille kentälle myöskin Topias Kuukkanen, Earl King ja Roydell Brown. Javon Blair.
roikkuu ja pelaa palon sisään Earl Kingille. King ahtaassa tilassa. Hänet tullaan torjumaan useastakin suunnasta. Lopulta torjunta taitaa tulla David Gonzalez. Päädystä jatketaan. Blair. Lähellä menetystä KTP. Pallo kuitenkin lopulta Roydell Brownille. Hänet torjuu Thomas Pihlajamäki. Ike Smith haistaa tämän, lähtee kärkkymään ja käy donkkaamassa. Erittäin hyvää reagointia Ike Smithiltä. Nämä ovat kaikkein vaarallisimpia tilanteita, kun koko KTP-joukko oli käytössä päätyrajat tuntumassa ja kukaan ei ollut ikään kuin tuohon roskapalloon valmiina. Javon Blair vastaan Emmanuel Shepard. Pallo laittaa Roydell Brown rautoihin. Levypallon hakee Ike Smith. Shepard. Shepard. Poikkikentän syöttö. Panu Peltokangas, kulma kolmonen. Rautoihin ja levypallossa Roydell Brown. Javon Blair. Lotteri takarautaa. Levypallo Ike Smith. Smith. Ja kellon kanssa ongelmia, joten peli pysäytetään. Samalla Panu Peltokangas vaihtoon. Devante Foster palaa kentälle. Sivuraja avaamaan Pihlajamäki. Sopanen kehottaa omiaan, että execute, kun Gonzalez korin alta ja lopulta matkaa viivalle. Siinä ei varmaan ollut helppo tuomio kyllä, mutta ei siinä ihan kyllä vertikaalisti Roydell Brown hypännyt. Kyllä siinä kontaktia oli hyvä vihellys, vaikka siinä ehkä vähän kesti yleisön vierestä liian pitkään, niin parempi saada tilanne enemmänkin oikein kuin niin nopeasti kuin mahdollista. Gonzalez epäonnistui kuitenkin ensimmäisessä vaparissaan. Toinen pohjaan, Gonzalez eroa 5. 1 piste viiva. Blair Raitaselle, Raiten Euro Kingille. Iskoskriiniä tarjoaa sitten Roydell Brown, Remu Raitaselle. Blair kääntää pallo Roydell Brownille, poikkikentän syöttö Remu Raitanen. Hyvät kädet Gonzalezilla ja jälleen kerran KTP menettää. Katsokaa. Hauska tilanne nimittäin, koska juuri näitä tough callseja korisliiga näytti tänään ilmestyneessä pätkässä. Ja tai kai sitä voisi kolumniksi tai artikkeliksikin kutsua, mutta erittäin hyvää päivitystä korisliigalta, että miten näitä avoimen kentän vihellyksiä tulkitaan. Ja sanoisin, että nyt ollaan nimenomaan tavallaan juuri tämän äärellä. Onko sitten EU-tulkinta vai ei? Normivirhe. Tämä tarkastetaan. Mutta sanoisin, että tässä on myöskin nyt varmaan mennyt viestiä erotuomareille perille, että ei olla ihan oltu ikään kuin sillä linjalla, mitä muualla Euroopassa. Ja myöskin erittäin iso hatunnosto näihin tough calls pätkillä, koska siinä oli tilanteita, missä vihellettiin epäurheilijamainen virhe, vaikka sitten korisliiga itsekin myönsi, että näin ei ollut kyseessä. Ja tämä on todella tärkeä sarjan kehityksen kannalta nimenomaan, että ollaan läpinäkyviä ja näytetään niitä tilanteita, mitkä eivät välttämättä oikein mennyt. Ja kun totta kai säännöt muuttuu, sääntötulkinnat muuttuvat, niin se on aina pieni oppimisprosessi ja tämä nyt osa sitä ja normivirhe. Uskaltaisin väittää, että tämä voisi olla sellainen tilanne, josta pari viikko sitten olisi saatettu viheltää epäurheilemainen, mutta näin homma kehittyy ja toivottavasti tämä nyt ikään kuin menee läpi joukkueille myöskin, että miten tämä tulkinta nyt tulee tässä menemään ja kaikilla pelaajilla on ennen kaikkea semmoinen ymmärrys, että mitä kentällä saa tehdä ja ei saa tehdä. Toki tässä on ikään kuin kyse siitä, että mitä ei saa tehdä ja mitä ei todellakaan saa tehdä. Gonzalez kääntää kulman. Löytää leikkaavan Shepardin. Shepard uhkaa menetyksellä palloa Remu Raitasen kautta yli. Hyökkäysaikaa 13, päätyraja pyrintö. Gonzalez.
Ike Smith. Ike Smith vippaa pallon ilmaan ja onnistuu. Ike Smith jälleen. Hänen 8 pistää. Ero enää 3. Eurolking. Kukkanen ottaa 3. Se rautoi. Levypallossa Tomas Pihlainen. Pyrinöllä mahdollisuus tulla pinnan päähän tai jopa tasoittaa ottelun. Ike Smith haluaa pallon Kukkasta vastaan. Smith hyvin puolustaa Kukkanen. Foster. Hyvä käsi Vili Nymanilta. Nyman riistää, mutta menettääkö pallon takaisin? Ei, vaan uhkaa menetyksellä ja viimeistelee. Koripallo tehokkaan harhautui. Sen jälkeen Eurolking riistossa. Irtopallo sinne ennättää Nyman. Hän pelastaa pallon Raitasen. Raitanen. Bam! Kuulostaa nyt vähän rikkinäiseltä levyltä, mutta jos ei käynyt selväksi. Menetysharhautus, koripallon tehokkain liike ennen heittoa. Tämä vihellys kopin aikana tapahtui virhe. Huh heija! Nämä ovat ison energia Korea paikkaan. Tässä ei ikään kuin taktisesti tavallaan juurikaan oikeita asioita tehty, mutta nimenomaan pelaajat siellä lopulta peliä ratkovat sinnikkyydellään, kuten tässä Vili Nyman upea 2 otteeseen. Leppänen avaamaan päätöpäin. Iksni, kaatuva hypäri. Rautoihin levypalloa Fosterin kautta yli. KTP-pallo. Eroa 8. Pitääkö pallo vaihtaa? Ilmeisesti. Nyman. Avaamaan päätyrajaa Javon Blair tuomaan palloa ylös. Remu Raitanen tarjoaa ensimmäistä screeniä. Jonas Lehtoranta toista. Eurolking rullaa. Pieni kommunikaatio kakkospyrinnällä, että miten tuo tilanne haluttiin vaihtaa. Onko pyrintö itse asiassa paikassa? Lehtoranta. Leppänen. Nimenomaan Javon Blairia vastaan. Blairin 3. ja häntä rikkoo Valtteri Leppänen. Nyt näytti tuo rotaatio tuossa rullauksessa siltä, että pyrintö käväsi paikassa. Jos se oli jo paikassa aiemmin, niin pahoittelut missasin tämän kyllä. Sitä ei pyrintö ole hirveästi näyttänyt. Siitä lähtien, kun joukkue siirtyy takaisin miespuolustukseen, niin no, samalla myöskin Ike Smith tuli joukkueeseen, mutta moni asia loksat kohdilleen. Ja mielenkiintoista, että joukkue nyt tässä vähän sekoittaa näitä taktiikoita. Blair nolla ensimmäisen. Nice Ward kysyy, kuka on omasta mielestäsi korisliigan paras puolustuspelaaja. Jaa. Nyt kysyt kyllä hyvän kysymyksen. Joudun ehkä palaamaan tähän hetken kuluttua. Sanotaan näin, että uskallan väittää, että se oli korisliigassa Sean Taylor, mutta hän ei enää korisliigassa pelaa. Hänet ostettiin ulos Kouvoista, kun riistossa Javon Blair. Blair haastamaan Shepherdia, luo kontaktiin ja viimeistelee. KTP Basket johto venähtää 13. 5.50 avauspuoliaikaa jäljellä. Kilpinen. Osku Heinon. Lattian kautta. Ja loistava torjunta Eurolking poistaa Devante Fosterin. Nyman itse ja virhe vihelletään Osku Heinoselle. Tuliko vielä tekninen perään? Nyt oli suoraan pylvään takana. Ei sentään. Ylimääräinen vihelys vaan kuultiin. Ja saattaa olla vähän tylsä vastaus tuohon korisliigan parhaaseen puolustajaan, mutta tavallaan sanoisin niin, että kuka tarjoaa eniten ikään kuin tällainen Rudy Gobert-vastaus, eli eniten tuottaa voittoja puolustustyöskentelyllään, niin vaikka koko karhubasketin puolustus lähtee heidän takamiesten toimesta, Eero Innamaa, Severi Kaukiainen, Cameron Jones, Henrik Antonen ja niin edespäin, niin joukkueen koriankkuri tai korivahti Simeon Carter, kun Heinonen lähellä menetystä jälleen. Simeon Carter on kuitenkin se, joka korirautaa suojelee ja totta kai hänen yksittäinen vaikutus peliin on suurempi kuin takamiehillä.
joten hän on ainakin ikään kuin eniten runkosarjassa vähintäänkin plussaa tuottava puolustaja. Onko hän absoluuttisesti paras puolustaja tilanteessa, kun tilanteessa ei varmaan, mutta väitän, että hän on kuitenkin ollut plusmerkkisin puolustaja koko liigassa. Leppänen. Hypäri ilmaan. Hypäri pohjaan! Toki. No, se voi hyvin olla, että jos vähän syvemmälle kaivaa tilastoja, tämä on vähän ikään kuin mututuntuma, kun tällä Hornsalas-pelillä yrittää Nymania nyt vapauttaa. Niin voi olla vähän mututuntuma tuo Simeon Carter vastaus. Voi hyvin olla, että jotkut tilastot väittävät, että itse asiassa hän ei ole ollut niin plusmerkkinen puolustaja kuin kuvittelen, kun hypäri ilmaan. Ei, levypallo Remu Raitanen. Pallo onnekkaasti Raitaselle takaisin. King. Kolmonen ilmaan Nyman. Kolmonen pohja Vili Nyman. Ero kasvaa 15. Kilpi. Taakse. Emmanuel Shepherd. Takarautaan. Levypalosku. Heinonen sitä kamppailee, mutta lopulta se nappaa Vili Nyman. Nyman etukentälle. Raitanen kolmonen. Säkkiin! Hurjaa työskentelyä kotijoukkueelta. 45-27 komelee taululla. Johto on 18 pistettä. Ja jos tosiaan tilastoja kaivaa vähän, niin Simeon Carter on liigan aivan eliitti yksilöpuolustustasolla, kun puhutaan ihan suoraan ikään kuin koripallotilanne puolustuksesta, missä hän on ollut lähin puolustaja. Ja hän on koko liigan parhaimpia post-up-puolustajia ja paras, jos otetaan näin vähän isomman otoskoon ukkoja. Toki ei hänelläkään sitä otoskoota hirveästi ole, jos rehellisiä ollaan. Sanotaan näin, että ei tuo vastaus ainakaan ihan metsään mennyt kaaripuolustajien toimesta, niin ihan uskalla vastata kyllä. Sanotaan näin, että pelaaja, jolla on puolustustyökaluja olla erinomainen puolustaja, ja hän noista ajoittain ollut, on Andre Wessen Lapualla, mutta Lapun puolustus ollut niin ailahtelevaa, että en pysty kyllä häntä nostamaan tuossa niin korkealle. Ja BC Nokiakin, joka parantanut puolustus päässä, niin Ron Ross on ihan hyvä puolustaja kyllä, mutta ehkä ei niin monipuolinen kuin jestas mikä nukahdus KTP. Kukaan ei tiedä, kuka puolustaa Lasse Kilpistä ja lopputuloksena layuppi. Ei myöskään, ikään kuin hän ehkä esille tulee. Lasse Nikkarin ollut hyvä, mutta vähän sama homma, ei hänkään useampaa pelipaikkaa kuitenkaan puolusta. Erityisesti nelos-vitospaikan pelaajien kanssa on vähän enemmän vaikeuksia. Lehtoranta kolmonen ilmaan. Kolmonen rautoihin, levypallo lopulta. Leppänen haastaa, Euro steppailee, Herralan nilkatrikki, mutta ei muuta kuin jatketaan. Siinä taisi taas tuo mainos tehdä ikään kuin tehtävänsä. No joo, ehkä lopulta korisliigan parhaaksi puolustajaksi voi myöskin sanoa René Rougeau. Whitfield, kyllä vain, hieno suoritus Whitfieldiltä, erottaa 18. Rougeau on kyllä monipuolisin puolustaja, se lienee itsestäänselvyys, miten hänet unohdi ja miten tässä näin pitkään meni, niin en osaa sanoa. Kilpinen. Palloa Fosterilta korin alle. Kilpinen ei saa kuitenkaan tätä koppia. Raitanen pystyyn Roydell Brown. Lehtoranta. Oho. Kontaktitilanteessa peli jatkuu. Levypallo Foster meinaa astua päätyräin väärälle puolelle, mutta isentään pyrinnön pallo. Foster Heinoselle. Heinonen jatkaa pallon Valtteri Leppäsen. Leppänen torjutaan Roydell Brownin toimesta. Ja Brown vielä levypallossa. Raitanen, kolmonen. Kyllä vain! KTP johto 21. Pyrinnöllä 29 pistettä vasta taululla. Ja toki KTP jo 50 pistettä. Leppänen. Heinonen. Kolmonen rautoihin.
Smith. Kyllä. Mike Smith onnistuu Lehtoranta. Remu Raitasen avaava skriini. Sen jälkeen Whitfield tarjoilee skriiniä. Lehtoranta. Herrala. Sisään. Whitfield. Poikkikentän syöttö on hyvä. Roydell Brown. Vielä ulos. Joonas Lehtoranta. Joni Herrala. Vasta Sykes Smith. Herrala. Ei sentään. Levypallosta Leppänen taistelee. Iiva virhe kuitenkin Roydell Brownille. No joo, olin ehkä huonossa kulmassa, ei Roydell Brownsin yhtään protestoi. Taitaa olla neljäs joukkueen virhe tässä kohtaa. KTP basketille. KTP basket aika lisää. Kyllä tähän ei vaan jäätävä määrä pelaajavaihtoja vain. KTP vaihto. Melkein, anteeksi, pyrintövaihto on melkein koko viisikkoonsa ainoastaan. Mike Smith taisi kentälle jäädä. Gonzalez. Shepard. Gonzalez. Pallo. Pihlaimäelle. Thomas Pihlaimäki kulmaan. Paro Peltokangas. Rautoihin. Korkealle pomppaa pallon raudoista ja lopulta KTPlle. Lehtorantaa haastaa. Syöttö on vähän vaarallinen, tavoittaa kuitenkin Jamal Blair, and Blair löytää Ural King, ja King torjutaan! Irtopallo, Emmanuel Shepard. Roope Mäkelä huutaa, että täällä rikos siellä, joukkue virhe täynnä. Shepard vastaan Herralaa, ja Herralla läpsää sen pallon irti, itse asiassa Asken Rike vielä sitä ennen. Lehtoranta. Saa pallon takaisin. Earl King. Pallo Javon Blairille. Blair. Vastaan Pihlajamäki. Blair. Vielä hakee Kingia ja lopulta riistossa Shepard. Gonzalez. Vain sekuntiero hyökkäys aina pelikellon välillä. Gonzalez vastaan Blair. Ja virheet siis tämän. Gonzalez laittaa. Paru Peltokangas. Kyllä! Vaikka pyrintö 16 pisteen takaa jo matkassa, niin tuollainen onnistuminen toisen jakson loppuun ennen puoliaikaa voi kuitenkin olla semmoinen piristysruiske, mitä joukkue tarvitsee, mutta eihän tämä ollut kummassakaan kenttäpäädyssä pyrinnöltä hyvää pelaamista. Toki KTP ei viimeiseen kahteen minuuttiin onnistunut korin teossa, joten voisi myös väittää, että KTPkään ei ihan kaasupohjassa sitten toista jaksoa saanut päätettyä. Mutta erittäin hyvä ensimmäinen puolisko KTPltä ja ennen kaikkea ansaittu johto. Kurinalaista hyvää puolustustyöskentelyä, mutta kaikki menee tietenkin käsi kädessä keskenään. Uskalla väittää, että pyrinnöltäkin. Tiedonko se sitä hyvän olon tunnetta voittojen myötä vai mitä on tapahtunut tämän tauon aikana, mutta joukkue ei ikään kuin ihan valmiina ollut. Katsotaan, mitä mieltä David Gonzalez on. Hän osaa kyllä peliä analysoida ja on, pakko sanoa, ehkä suosikki haastateltavani koko korisliigassa. Erittäin hyvin pystyy avaamaan peliä. Vaikka on juuri kentällä isot minuutit vetänyt. David Gonzalez. Vain yksi pistää vauspuoliskolla, mutta hän osaa varmaan parhaiten kertoa nimenomaan, mikä nyt mättää. David, good to talk to you again. Obviously, the scoring is something that you guys are too pleased with. In my eye, it looked like you guys were a little... It almost seemed like after a really good stretch and you guys have been a week off, maybe you guys were a little too pleased or something, but you guys aren't winning straight line drives like normally, and then your transition defense was all over the place. What would you say? Yeah, we're now organized offensively, so we're getting turnovers. We're getting looks that no one knows, no one can predict that we're going to take the shot, so we're not crashing the offensive glass. That's the best transition defense, is being able to get good shots that everybody knows you're going to take, crash the glass and match up on defense. And we turn the ball over, they're going to get fast break points. Also, they're getting points in, well, at least in the first quarter, they were getting too many points in the paint. They had 20 points in the paint.
early. We had like 8 minutes to go in the second quarter. So we got to clean that up. It got better, I think, in the last, I don't know, few minutes. But we have to be more organized offensively. And we have to be more solid on defense. We're gambling. We're not communicating well enough. We're letting Remu get open looks like he's not an elite shooter. So we got to clean that up in the second half. We're going to have a chance to win. Thanks, David. That was very complete. I have no further questions. Best of luck to the second half. Appreciate you. Hey, David Gonzalez. No, erittäin. Erittäin turhautunut totta kai joukkueen pelaamiseen. Ei tiedetä, koska otetaan heittoja, ei tiedetä, koska mennään silloin hyökkäyslevypalloihin. Ollaan huolimattomia pallon kanssa, puolustuksessa ollaan joka paikassa. Annetaan 20 pistettä, 3 sekunnin alueelta annetaan Remu Raitaselle vapaita kolmosia. Siinä aika hyvin summattu kyllä kaikki. Remu Raitanen vielä haastattelupisteellä. Raitanen on ottelu paras pistemies 18 pisteellä. Remu. Paperilla pyrintö, jos miettii, niin hyvin saman tyylin joukkoja hyökkäyksellisesti kuin Kouvot. Kouvoja vastaan oli paljon ongelmia, mutta tänään olette puolustanut loistavasti. Mitä on muuttunut? Me ollaan hyvin puolustettu 1-1 ja autettu heihin. Me tiedetään, että he tykkää mennä 1-1 ja me ollaan autettu siihen niin, että me ollaan pakottu ne vaikeisiin heittoihin sitten menetyksiin. Me ollaan itse pystytty juoksemaan siitä, että me ollaan pystytty pelata vauhdillaan, mikä on mun mielestä avain siihen, että me johdetaan 16 pinnaa. Näin on, niin myöskin sä oot saanut heittos kulkemaan ja sut on vapaaksi jätetty, mikä ei kovinkaan kannattavaa ole. Pakko kysyä taktisesti, onko teillä enemmän ajatus, että yritetään välttää ikään kuin näitä keskustotappioita noissa ajotilanteissa, niin saatte apuja lähetettyä kauemmasta kulmasta? Ei niinkään, meillä on vaan, että vahva apu ja me tiedetään, että hei, mielellään aja ja syötä. Drive and kick-peli ei ole niiden konseptissa vahvana, että ne tykkää 1-1 mennä korille ja me autetaan niihin ja pakotetaan ne ikään kuin tekemään, mitä ne ei halua tehdä. Jes, kiitos paljon Remu ja muuta kuin tsemppiä toiselle puoliskolle. Kiitos paljon. Hyvin Remu avasi myöskin peliä. KTP Basketin johto siis 16 pistettä puoliaikataululla, mutta pyrintö tietää, niin se on muutama minuutti, niin tämä homma voi kääntyä todella tiukaksi. Saa nähdä, miten toinen puolisko käynnistyy. Varmasti vielä jännittäviä hetkiä edessä Steveco Areenalla. Eli huolimattomuudet vastaavasti KTPltä, niin niihin pyrintö tulee kyllä vastaamaan, mutta tuntui, että sellainen määrätietoisuus, oikein ajoitettu aggressiivisuus uupui pyrinnöltä. Niin kuin Gonsalves puhui, niin rytmi ikään kuin kateissa ja ei tiedetä, koska otetaan heittoja ja koska mennään hyökkäyslevypalloihin ja näin KTP pääsee vastapalloon juoksemaan. Näin Mikko Sopanen vielä viimeiset ohjeet omilleen ja toinen puolisko valmiina alkamaan Stevecolla. Foster, Gonzalez, Heinonen, Leppänen, Shepard on pyrintä viisikkoon, avaus viisikko nimenomaan, kun taas KTP Basket, niin ikään avarillaan Javon Blair, Remu Raitanen, Roy Dell Brown, Ural King ja Joonas Lehtoranta. Leppänen avaamaan tuolta sivuraja. Leppänen pallo Gonzalvesille ja näin homma käyntiin. Gonzalez, Iversen leikkauksessa. Osku Heinonen sen jälkeen. Hissinovista tulee Valtteri Leppänen. Hissinovet murtaa Javon Blair. Foster. Taakse Shepard. Vielä Osku Heinoselle. Heinosen kolmonen suoraan kuljetuksesta keskelle keksintöä. Eroa 13. Javon Blair. Remu Raitanen vapautuu. Heittää. Ja osuu jälleen! Se oli suora heittopeli Remu Raitaselle. David Gonsalvesin häirintä ei riittänyt. Vaikka Gonsalveskin puhui ennen puoliaikaa, että ei voi Remulle tällaisia heittoja antaa. Ei voi kyllä Heinosellekaan paikkoja antaa, mutta tämä heitto kuitenkin takarautaan. Se oli ehkä vähän paremmin häiritty. Javon Blair. Remu Raitanen haastaa matkaa korille. Ei onnistu. Hyviä lukuja kyllä Remu Raitaselta. Tällaisia tehoja jatkosarjassa ja pudotuspeleissä, niin väitän, että ulkomaan kentät kutsuu. Ei onnistu Foster, levypallo kuitenkin Heinoselle, David Gonzalez, Leppänen, sisään. Shepard haastamaan Ural Kingia, hyvä puolustus Kingiltä. Javon Blair. Harkitsi kolmosta, pelaa pallo kuitenkin sisään Remu Raitaselle, Raitasta hakataan saa joka puolella. Kingin hypäri, tämä oli erikoinen valinta, se pomppaa myös raudoista pihalle. David Gonzalez. Heinonen näennäistä screenia tarjoaa, sen jälkeen pallo laittaa Fosterille.
Heinonen. David Gonsalvesille. Gonsalvesin kolmonen. Eturautaan. Levypallon taistelee Valtteri Leppänen omilleen. Osku Heinonen. Treeni heittoa. Oho, liian vapaan oli Osku Heinonen. Jurl King pystyy Roydell Brown. Rantaa King ja Blair. Raitanen pyytäisi palloa postiin Heinosta vastaan. Javon Blair haastaa kuitenkin itseään. Ja lopulta pelaa pallon sisään kohti Kingia, mutta hyvin lukee Heinonen tämän. Osku Heinonen. Haastaa matkaa korille asti ja viimeistelee heikkoa transition puolustusta. Ja siitä myöskin Roope Mäkelä huutaa. Tai muistuttaa ehkä pikemminkin omilleen. Ensiksi puolustuspäässä Osku Heinonen suorittaa oppikirjamaisen triplavaihdon palloskriinitilanteessa. Ei anna puolustaa pikemminkin hyökkäen, napata asemaa häntä vastaan ja hän katkaisee tuon syötön ja sen jälkeen rannikolta rannikolle Osku Heinonen ja 3 pistettä. Javon Blair. Hornside on peli. Palospaikan skriini, handoffi ja 5. paikan palloskriini. King haastamaan Gonsalvesia. King uhkaa menetyksellä. Ja Foster loistavasti heittäytyy pallon perään. Foster saa pallon omilleen. Shepard, hyvä skriini Leppäseltä ja Shepard paukuttaa donkin alaspäin. Blair. Brown. Lehtorantaa ja virheessä Valtteri Leppänen. Joonas Lehtoranta viivalle. Joonas Lehtoranta. Puhdas peliasu päällä, jonka on hoitanut minttiin Kotkan pesulla Lankilassa. Toinen vapari vielä. Näin. Vapparit säkki. David Gonsalves. Heinonen. Kaatuva hypärä ilmaan. Ja lopulta pallo läpsää sitä raudan päältä pois, mutta Foster levy pallossa ja matkaa viivalla. Hyvin siinä Heinosen. Pallo otettiin raudan päältä pois. Heinonen ja Sopanen sitä mieltä, että siinä he osuttiin kori rautaan läpsäisyn aikana. Olisikohan tämä mahdollista nähdä vielä? Ai että kun ohjaaja on oikea-aikainen. Pakko sanoa, että näytti kyllä, että ihan palloon osuttiin. Ei siinä mitään rautaa löyty. Täysin oikea tuomioero tuomarilta. Lopulta Foster viivalle. Foster ensimmäinen pohjaan. Toinen vielä. Foster molemmat pohjaan. Ja vaan se Fosterin 3. ja 4. pisteen samalla Leppänen kentältä pois Ike Smith-Fanet korvaa ja Kilpinen vuorostaan korvaa sitten David Gonsalves. Javon Blair tuomaan palloa yksi. Raita. Jurl King. Flexipeli heikolla puolella. Javon Blair yrittää vapauttaa, mutta Kilpinen juoksee hyvin perässä. Blair. Lehtoranta. Lehtoranta saa vaihdon aiheutettua. Lehtoranta vielä. Devontae Foster vastaan hyvin. Foster puolustaa. Blair summerin soidessa heittoo takarautaan. Hienosti Roydell Brown tulee hyökkäys levypalloon. Jurl King laittaa Roydell Brown. Kova vääntöä Raitasen ja Osku Heinosen välillä. Jurl King haastaa sitten Foster ja itse vippaa pallon ilmaan. Ei onnistu. Raitanen läpsii. Saa hyökkäys levypallon, mutta hän joutuu torjutuksi. Ja levypallo Osku Heinoselle, hän pystyy Ike Smithille. Smith, ai jesta sentään Jurl King. Mitä Ike Smith nyt jää mussuttamaan? Lehtoranta toiseen, kenttä päätyy löytää Roydell Browniin. Näytti kyllä lailliselta torjunnalta, mutta Miikka Sopanen näkee tilanteen eri tavalla. Voi olla, että itse näin väärin kuin Kilpinen. Ei. Remu Raitanen.
Lehtoranta. Palloa sisään. Earl King vastaan Heinonen. Ja hänet torjuu vuorostaan Emmanuel Shepherd. Heinonen. Laitaa. Foster. Ei juppua. Javon Blair levyssä. KTP basket juoksee. Earl King vähän väsyneen näköinen. Javon Blair päädystä toiseen. Kukaan ei pysäytä palloa Pyrinnöltä. KTP basket johto 15. KTP on ollut se joukko, joka päässyt useammin rankaisemaan nyt nimenomaan menetyksen kautta heikkojen heittovalintojen myötä. Whitfield kentälle, Kuukkanen kentälle, KTP:ltä Lehtoranta King vaihtoon, Pihlajamäki ja Peltokangas vuorostaan Pyrinnöltä ja vaihtoon Foster ja Heinonen. Pihlajamäki avaamaan sivuraja. Shepherd. Pallo Pihlainmäki. Pihlainmäki poraa korilleen. Kolmas joukkueen virhe. Päädystä jatketaan. Päätraja avaamaan Lassi Kilpinen. Mike Smith. Kaatuva hypäri ilmaa. Se ei ole lähimaillakaan. Roy Delbrown. Whitfield pyytää palloa, poikkikentän syöttö on hyvä. Topias Kuukkanen kori raudalle. Ja vapaa heitto viivalle. Pyrintö häviää näitä 1-1 tilanteita nyt huomattavasti useammin kuin mitä OTP. Vaikka ennakkoon odotettiin jotain ihan muuta. Topias Kuukkanen. Ensimmäinen pohja. Toinen vielä. Näin. Ero 17. Pihlainen. Shepherd. Loppuun asti. No nyt aukeaa KTP basketpuolustus. Eroa 15. Blair. Raitanen. Kuukkanen. Whitfield hakee raitasta. Siinä onnistumatta toiseen suuntaan. Ike Smith. Ero kaventuu 13. Kyllä tässä ehdottomasti pyrintö vielä iskuetäisyydellä on. Totta kai kun ottelu aikaa 14 minuuttia. Javon Blair, Horns alas on peli. Ensiksi juoksutaan Kuukkasta, sen jälkeen kohta Roydell Brownia. Brown nousee pallottomista skriineistä. Lataa kolmoseen. Ei onnistu. Whitfield on valtava, mutta hänet poistetaan. Sitten jatkotilanteessa. Niikko Sopanen ei ollut tyytyväinen, että näihin pallottomiin skriineihin jäätiin tällä tavalla. Roydell Brownin vapaa kolmonen kuitenkin raudasta pihalle. Raitanen. Ja Shepherd hänet torjuu. Voi olla, että tässä freimiltä katsottaisiin, niin pallo saattoi mennä Raitasen kautta yli, mutta tyypillinen tulkinta, kun Raitanen kolmonen ilmaan. Oho! Se jää lyhyeksi. Whitfield ei pysty tätä palloa pelastamaan. Emmanuel Shepherd päätyräjä avaamaan. Kilpinen tuomaan palloa ylös. Kilpinen. Pihlainmäki halusi palloa, mutta sitä ei hänelle toimitettu. Ja nyt lopulta pallo Pihlainmäelle. Pihlainmäki ohittaa Kuukkaseen. Nyt pitäisi kori hyväksyä, kun virhe oltiin vihelletty sen jälkeen, ei saa palloa raudan päältä poistaa. Eli kori hyvä virkkaupan päälle, näin sanoisin. Kyllä. Muuten oli laillinen suoritus, mutta kun tilanteessa oli virhe, niin silloin ikään kuin palloon ei saa enää koskea, jos sillä on mahdollisuus mennä koriin. Ja tätä sääntöä ei varmaan etenkään ulkomaalaiset pelaajat, pohjois-amerikkalaiset pelaajat aina tiedä, koska se on hyvin eri tulkinta, mikä
tietenkin Yhdysvalloissa on, kun pallon ei saa koskaan ollenkaan raudan päällä, niin me kuullaan, että se on vapaata riistaa aina, mutta se tosiaan ei sitä ole. 3 pisteen suoritus kaventaa eron 10 pisteeseen. Vili Nyman. Ja KTP kuitenkin verrattain vain 10 pistettä nyt tällä neljänneksellä ensimmäiseen 7 minuuttiin. Tiilaimäki eri mieltä tästä tulkinnosta. Ja mielestäni löysästi puolusti Pihlaimäki kantti päillään, yritti läpsäästä palloa, ei mitään havaintoa, että osuiko palloon, oliko kontaktia, mutta kyllähän Pihlaimäki nyt ehdottomasti antoi erotuomarille mahdollisuuden virheen viheltä. Whitfield. Javon Blair saa vaihdon aiheutettua, haastaa Pihlaimäen, anteeksi, Peltokankaa pikemminkin ja Peltokangas torjuu Pihlaimäki itse. Ja hänet torjuu tylysti Ural King. 4-1 ylivoimahyökkäys Whitfield. Oi jestas! Mistä vanha mies tämän kaivoi? Jäätävä pommi. Eroa 12. Leonard Whitfieldin donkilla. 63-51 tilanne. Peltokangas. Kilpinen vastaan Blair. Kilpinen, Peltokangas, Pihlaimäki. Whitfield vaihtaa, Pihlaimäki. Sellainen valinta takarautaan. Toki hyökkäys aika oli umpeutumassa, ei siinä muutakaan voitu. Hyvä hyökkäys, levypallo Lassi Kilpinen. Peltokangas haluaisi pallon. Syöttökulmaa yrittää vaihtaa, mutta Pihlaimäki haastaa itseään. Eikä pysty viimeistelemään. Ural King levypallossa toiseen suuntaan Blair. Blair eurosteppailee, vippaa pallon ilmaan. Ei, mutta Ural King! Ei hänkään! Blair torjutaan, King! Kiista, virhe. Toinen näytti kiistan, toinen näytti virheen, mutta siinä oli ikään kuin parempi kuvakulma tai putki Joon Haajalla. Ja Miltos Janniidis näyttää, että ehdottomasti hänen vastuulla tämä tulkinta. Katsokaa Janniidisin. Siinä näkyy hänen tuo 2 peukkoa ylös, mutta Joona Haaja puolessa kentässä näki tilanteen siitä kulmasta paremmin. Virhe viheltää Ural King viivalle. 2-0-2. 3. jaksoa jäljellä. Toinen paperi vielä. Näin onnistuu Ural King. Ero kasvaa 14. Päätyraja avaamaan David Gonzalez. Mike Smith. Pallo taakse David Gonzalvezille. Gonzalvez haastaa itse Gonzalvez loppuun asti. Hyvin saa vasemman hartiaan nimenomaan Vili Nymanin rintakään kiinni ja sillä luotua viimeistelytilaa oikealle kädelleen. Herra. Ural King hakee heijaa. Todella kaukaa ensinnäkin high-low syöttöä ja sen lisäksi täysin osoitteeton pallo kerko tarraan. Ja Ike Smith vuorostaan vähän sekoilee, mutta lopulta hyvä valinta Devante Foster matkalla viivalle. Ja Roope Mäkelä varmaan oikein hyvä valinta tässä kohtaa. Aika lisää eroa 12 pistettä tänne vapaaheittoja ja peli on mennyt aika sotkuiseksi. Yksi 23 kolmatta jaksoa jäljellään. Kotijoukkojen johto 12. Kuten tässä aika moneen kertaan toistettu, niin Pyörinnällä on kyky tehdä näitä nousuja, mutta toki siitä ei hirveästi merkkejä ole nähty vielä. Ja kumpi pelaa tällä kaudella tuohon torjunta täyttöön. Ja vielä sen kautta kouluen. Siellä on Markus Raukasalo. Eli ja tuntutaan menee.
Aikalisä vietetty. Kaksi vapaa heittoa tulossa. Tosiaan toinen osa urheilun äänet äänikirjaa kuunneltavissa Suplu Plussassa. Jussi Eskola toisen osan päähahmona. Ensimmäisessä osassa oli tietenkin Tapio Suominen. Suplu Plussassa siis. Urheilun äänet äänikirjaa tarinoita selostajista. Näin. Foster. Lehtorant. Lehtorantaa takaisin Raitaselle. Lehtorant. Saa palloskriinin vastassa Eero Lehtonen. Kolmonen ilmaan, kolmonen pohjaan. Tähän johdassa Lehtoranta pystyy. Etenkin suoraan kuljetuksesta, niin heitto on ajoittain todella tarkkaan. Toiseen kenttä päätyy mennään ja välitön vastaus. King. King ahtaassa tilassa löytää Nymanin. Nyman ekstra syötön herrallaan. Kolmonen rautoihin. Levypallo Osku Heinonen. Heinonen, häneltä läpsästää pallo irti ja pallo vielä Heinosen polven kautta yli. Hyvä käsien käyttö. Lehtoranta. Vain 3 sekuntia eroa hyökkäysajan ja pelikellon välillä. Näin Lehtoranta kuluttaa sekunteja. Lehtoranta. Haastaa Lehtosen. Löytää vielä Raitasen. Raitanen. Taidokas koppia viimeistely. Upeasti Raitanen hyödyntää päätyrajaa. Ja saa Lehtorannan syötön kiinni ja samalla liikkeellä vielä viimeistelee juuri ennen hyökkäysajan umpeutumista. Ero taas 13. Pyrintö. 10 minuuttia aikaa kääntää tämä peli. Tämä on nyt, että nuo suhteet on ehkä tärkeämmät, eli KTP on hakenut Pyrinnön kenttäpäädystä 32 levypallosta 12, kun taas Pyrintö on hakenut KTPn kenttäpäädystä 37 levypallosta 8. Eli kyllä tuo KTPn levypalloprosentti on korkeampi, se on ihan selvä, mutta Pyrinnön kohdalla niin no, sanotaan näin, että kyllä KTPkin on enemmän palloa menettänyt. Palloa Raitaselle sisään, Raitasta rikotaan. 13 menetystä KTP, Pyrintö 10 menetystä. Ja pieni etu on tullut KTPlla levypalloissa, mutta ei mitenkään mielestäni kovin dramaattista. Se on ero ollut heittotarkkuudessa sekä kaaren takaa että kahden pisteen sisältään. Hyvä ekstra syöttö Vili Nyman. Kolmonen ilmaan, kolmen rautoihin. Levypallo pomppaa. Lopulta KTP basketille. Nyt KTPlle hyökkäys levypallo jälleen. 13 heille. Nyman hyökkäys aikaan 7. Hyvin puolustaa X-Men. Nyman ympäri ilmaan. Se jää lyhyeksi. Hela hommia. Ja pallo pomppaa aina päätyrajalle. Yhteensä pelitilanne heittoja Pyrinnöllä ennen tätä hyökkäystä 58, KTPlla 56, no nyt itse asiassa 57, ja KTPlla 13, vapaa heittoa Pyrinnöllä 10, eli kun suhteuttaa nuo levypallot ja menetykset keskenään, niin käytännössä saman verran heittomahdollisuuksia on ollut molemmilla joukkueilla. Heinonen ei pysty viimeistelemään levypallo Joni Herrala. Herrola sisään, Ural King. Vastaan Shepherd King, kyllä! Ural King. Kova kontakti, hyvä viimeistely. Ero kasvaa 15, Fastern aivan vapaana. Monta sekuntia kyllä 3 sekunnin alueella. Ei todellakaan syyllistä, että olisi 3 sekunnin rike. Hän sinne saapui kyllä. Vasta hetki sitten, varmaan aika lähellä oli 3, mutta lähinnä se, että kukaan KTP-basketilta ei lopulta häntä ottanut, vaikka mahdollisuuksia sille oli. Kommunikaatio katkos.
Herralla jälleen kerran tämä Horns-sivupeli. Herralla saa pallon takaisin ja Jorlkingongista oikein Lehtoranta toi pallon ylös. Hän otti Herralla, Herralla palloskriini ja pallon rullaukseen. Helppo korin puolustaa Pyrinen puolustus romattaa. Ike Smith, Foster tarjoilee skriini. Smith ulos, Emmanuel Shepard. Kolmonen pohjaan, se on tärkeä. 8 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Lehtoranta, Jorlking. Takaisin ulos Herralalle. Herralla sisään, Jurl King, hypäri ilmaan. Hypäri raudosta pihalle, levypalo Ike Smithin kautta. Fosterille siitä Shepardille. Smith. Roikkuu ja löytää Osku Heinosen. Heinonen naulaa! Roope Mäkelä ilmoittaakin, että jätkät, me nukutaan nytten. Herralla. Roydell Brown. Lehtoranta kulmaan Roydell Brown. Kolmonen popparaudasta pihalle. Jurl King taistelee. Eikö Foster ollut päätyrajan päälle? Ilmeisesti ei. David Gonzalez pelastaa. Pallo pystyy Ike Smith. Smith. Kolmonen Heinonen. Ei uppoa, jestas, oli massiivinen heitto. Nyt väistää kyllä KTP Basket kuvainnollisen luodin. Näin haastaa Lehtoranta ja näin rikkoo Osku Heinonen. Ei ollut kaukana, että Pyrintö olisi kaventamassa eroa 6, mutta niin vain toiseen kenttä päätyy, lopulta mennään ja Lehtoranta nyt venyttämässä johtoa taas 2-numeroiseksi. Jurl King kentältä pois, Leonard Whitfield palaa parketille kentältä pois, myöskin Joni Herrola kentälle. Javon Blair. Joonas Lehtoranta. Ensimmäinen pohjaan. Toinen vielä. Toinen ohi. 1 piste viivalta ja ero 10. Foster haastaa raitasta, raitanen rikkoa. Ei kyllä ollut raitanen lähelläkään, että olisi edessä pysynyt. Raitanen, joka mielestäni alkukaudesta. Ja sanotaan, että näin tilannekohtaisesti on osoittanut olemansa kehittynyt puolustaja, mutta myöskin heikkoja hetkiä tulee edelleen hänellä, erityisesti näissä kaaripuolustustilanteissa. Tämä on väärä screen David Gonzalezilta. Se on 3. joukkuevide Pyrinnölle. Katsotaan. Joo, se oli helppo viheltä. Takamiehet useimmiten saavat tehdä kyllä laittomampia screenejä kuin isot pelaajat, mutta nyt oli kontakti sen verran iso ja screeni liikkuva. Se oli helppo ottaa pois. Roydell Brown. Lehtoranta kurlaa, löytää Whitfieldin, Whitfield poraa korille, ei pysty viimeistelemään. Emmanuel Shepard levy pallossa ja siellä Sopan pyytääkin, että oliko hopstep suoritus. Kieltämättä itselleen tuli ihan sama mieleen, toisessa kenttä väärisön askeleet sitten vihelletään, kun Devante Fosterilla tuki alkaa liukua ennen pallon maahan laittamista. Tai jopa nousee lattiasta. Ei ollut enää gather step tuossa vaiheessa, kun Foster oli ennättänyt pysähtyä. Javon Blair. Laita Roydell Brown. Lähtee peruuttamaan Smithia vastaan. Ja hieno torjunta Ike Smith. Valtteri Leppänen. Smith. Kolmonen ilmaan. Taka rautaan. Javon Blair. Flotteriin. Ei, levypallo Blair. Ike Smith. Vielä irtopallossa. Foster. David Gonzalez. Haastaa Whitfieldia. Ja viimeistelee. 5.35 otteluaikaa jäljellä, eroa 8 pistettä. Lehtoranta. Raitasen kautta aina Blairille. Whitfield uudestaan Lehtorantaa. Espanjan palloscreen action ja väärä screeni Leonard Whitfield. Molemmat joukkueet vaihtavat Heinonen ja Kilpinen kentälle vierailijoilta, kotijoukkueelta Kuukkanen ja King. Yeah.
Kilpi. Tuo pallo oikeaan laitaan. Shepherd. Vastaan King, pallo ulos. Näin haastaa upeasti. Foster ja näin viimeistelee Foster. Ero kaventuu jo kuuteen. Raitanen. Kuukkanen. King. Päätyraja apu Heinoselta. Raitanen ekstra syöttö. Kuukkanen ohittaa Leppäsen. Kuukkanen paattaa korille. Ja tyylikäs viimeistely. Se ei ollut helppoa. Korkealla kaarella ja pallo osuu levyyn, kun se on laskeutumassa kohti, tai nimenomaan laskeutumassa korirengasta kohden. Ja linisattu kansainvälisen tason viimeistely. Hyvin lukee Roydell Brown tämän. Hieno vaihto tuossa screenitilanteessa ja ylipelattu vielä tuo syöttö kulmaan menetys. Ja sen jälkeen Shepherd saa kuitenkin tilanteen pelastettua. Pallo jatkuu KTP-basketin päätyrajalla. Javon Blair. Kakkaan saakaa 10. Vaikea suoritus, eikä onnistu Roydell Brown. Levypallo Foster. Shepherd. Laitaan. Heinonen. Kolmonen rautoihin. Taas kerran. Pienestä kiinni. Pari Osku Heinosen kolkkia ohi. Heinonen yrittää pysäyttää peliä. Pallo Kukkaselle aivan vapaana. Ei onnistu hänkään, mutta Remu Raitanen taistelee hyökkäyslevypallon omalle joukkueelle. Joukkue hyökkäyslevypallo KTP Basket. Päätyraja avaamaan Javon Blair kentällä Mike Smith. Hän korvaa Valtteri Leppäsen. Tiukka loppu tiedossa. Javon Blair. Kuukkanen. Lähde vielä heitä. Pyytää screeniä Jurl Kingiltä. Kuukkanen. King. Crossaa, haastaa, pyörähtää. Ja nyt! Ero 10, Miikka Soppanen aikalisä. Se on pyrinyt ensimmäinen aikalisä tässä kohtaa. Se olisi menettänyt yhden aikalisän joka tapauksessa. Minuutin ja 22 sekunnin päästä. Viimeiselle kahdelle minuutille saa tuoda mukanaan maksimissaan kaksi aikalisää. Kun niitä kolme annetaan toiselle puoliskolle, niin varmasti fiksu valinta tähän väliin. 10 pisteen johto, mutta ei tosiaan missään nimessä ole. Peliä vielä pelattu. Muilla paikkakunnillakin pelataan. Joensuussa Kataja Basket isännöi alemman loppusarjan ottelussa hänen huippua Kori Haitaa, joka kuitenkin otti tuon ison voiton Bisoneista. Sen lisäksi Karhu Basket kärkikamppailussa isännöi Helsinki Seagullsia Kauhajoella. BC Nokia vuorostaa Lahti Basketballia alemman loppusarjan ottelussa. Iso peli sielläkin ja sen lisäksi Kobrat isännöi Bisoneita. Kolme 22 otteluaikaa. Roopan Mäkelä näyttää, että otetaan koko kenttä. Shepherd. Ja pyrin taavaa aikalisän jälkeisen pallonhallinnasta menetyksellä. Se ei mennyt niin kuin pyrintö olisi toivonut. Peukku ylös on peli. Herrala. King. Herrala, uutta screeniä Kingiltä. Nyt tuntuu, että KTP oikein tiedä. Mitä se juoksee? No lopulta tämä KV Roydell Brownille. David Gonzalvesia viedään. Johto on 12. 2.50 otteluaikaa jäljellä. Pallo Roydell Brown.
herra. Okei, pallon takaisin. Javon Blair. Ympäri ilmaan, ympäri pohjaan. Näin onnistuu Javon Blair, eroa 15. Smith. Laitaan, Foster. Takaisin ulos Emmanuel Shepard, hänet torjuu Roydell Brown. Kingillä ei kiirettä, fiksua kellon käyttöä KTP Basket. Javon Blair. Poikki ketä syöttää. Roydell Brown ukkaa pallon, peli jatkuu. Gonsalves ihmetteli, että ei ollut mukava saske rike, mutta se oli niin sanottu rävellys, sitä ei vihelletä pois. Ike Smith, Heinonen, Ike Smith, yli Remu Raitasen, ei Foster vielä ja virhe viheletään. Joonas Lehtoranta palaa kentälle Roydell Brown huiliin. 15 pistettä on jo aika paljon. Puroa kiinni 106 sekunnissa, mutta ei tietenkään mahdotonta. Mutta ei tullut sitä pyrinnön vahvaa jaksoa tässä ottelussa, mitä uskalsin ennakoida ja yllätys väärässä olin. Se ei ole ensimmäinen eikä viimeinen kerta. Toki en minä sitä taannut, mutta sanon, että se on hyvin mahdollista tänään. Ei kuitenkaan sitten ollut. Näin. Foster onnistuu. Eroa 13. Warren Salas. Ensiksi uutsutaan Herralaa, sen jälkeen Lehtorantaa. Lehtorantaa. Hieno valinta, Remu Raitanen vapaana. Upea syöttö, kolmonen ilmaan pohjaan. Se oli siinä. Ike Smith. Fosterin hornscreeni, Ike Smith korille, mutta mitä ihmettä? Voi hella lettas. Anteeksi, mutta tämä oli kyllä väärä tulkinta. Okei. Todennäköisesti merkityksetön tilanne nyt uusintaa peliin, kiitos. Katsokaa tätä poistoa. Ei tuolle laskevaa palloa nähnytkään. No, virheitä tulee kaikille. Se oli vaan niin jäätävän hieno urheilullinen suoritus, että se ansaitsi top 10 paikan tämän kierroksen suorituksissa. No, sitä ei saatu. Leijappi hyvä. Blair. Herrala. Kolmonen eturauta. Viimeinen minuutti käynnissä, eroa 14. Smith ilmojen teille. Foster pamauttaa pallon alaspäin. Lehtoranta. Nyt on tärkeää, että KTP hyödyntää kelloa fiksusti. Lehtoranta. Juuri nimenomaan sitä kelloa kuluttaa Lehtoranta vastaan. Heinonen Lehtoranta, Herralaa. Kolmonen Blair. Pohjaan! Gonsalves jää häneltä vie, tai syötön katkaisee Remu Raitanen. Kyllä tässä KTP kannattaa loppuun asti pelata, ehdottomasti. Tämä on kolmas kohtaaminen siis joukkueiden välillä. Pyrintö voitti kotonaan kolmella pisteellä, kun taas KTP voitti ihan alkukaudesta 10 pisteellä, eli nyt 2-1 voitot ovat KTP Basketille ja plussan puolella ollaan myös reippaasti. Siellä käy valmentajat ja nyrkit heittämässä. Yksi joukkuevirhe oli käytettävissä, joten sivusta mennään. 15 pisteen voitto tällä hetkellä tulossa, mutta toki vielä alle 3 sekuntia aikaa. Ottelu päättyy, ei lähtenyt Heinonen enää heittoa ottamaan. Näin jos. Ja Eurokingilla asia milttasi Janniirisille tuosta torjunnasta. Mutta niin, jos tosiaan nämä joukkueet ovat tasatilanteessa runkosarjan jälkeen, se vaatisi
että pyrintö olisi sitten heidän edellä, niin sitä, että pyrintö voittaa tuon viimeisen ottelun ja voittaa aika monella pisteellä. Sekin matikalla selviäisi aika pikkelästi, mutta suoraan sanottuna nyt ei aivot sillä tavalla toimi, mutta se ei ehkä nyt ole tässä kohtaa niin tärkeää. Pyrintö. Sanotaan näin, että oli moneen viikkoon kyllä heikoin suoritus heiltä, mutta samalla kaikki kreditti KTPlle. KTP pelasi todella hyvän ottelun, kurinalaista hyvää puolustamista. Ja se, mikä tässä KTPssä paistaa, vaikka joukkue ei tee mitenkään, tai joukkueella ei ole mitenkään superhyviä ulkomaalaisvahvistuksia tai aivan niitä ylähyllyn suomalaispelaajia, vaikka Remu Raitanen onkin totta kai loistava ja roolipelaajat hyviä, niin kaikki pelaavat joukkueen eteen. Joukkue reagoi muuttuviin tilanteisiin kentällä hyvin ja ennen kaikkea kaikki ovat halukkaita syöttäjiä ja pallon pysäyttäjiä ei juurikaan ole. Kijavon Blair on ehkä tällainen eniten palloa leipova pelaaja, tällainen edunluoja tyyppi pelaaja, mutta hänkin sopii tähän ryhmitykseen erittäin hyvin. Joonas Lehtoranta tulossa haastatteluun KTP:ltä, sitä sen lisäksi myöskin molempien joukkueiden valmentajat. Katsotaan, kun se ensimmäiseksi tulee. Lehtoranta sinne marssii.